Ohohoho. Herra jumala, tää on upea. Mä rakastan tota punaista lainia tossa. Pavnaa eeppinen auto. Tää maksaa jo millin. Oi, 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 oi. Ihan pikku rahalla, aivan siis. Ostasit sä milloin auton vai kämpän millillä? Kumpi ois? Mulla on just niinku rahaa tähän näin, jos mä haluaisin ostaa tän uudestaan. Ja te lähdetään keräämään vaan ihan massia. Ajetaan ympäriinsä. Katsotaan, onko tänne tullut jotain uutta. Ja uudesta puheen ollen, näköjään tänne on tullut uusi rakennus. Tai se on rakentumassa. Meikällä on siis tällä hetkellä tän pelin kallein auto, eli me saadaan niinku tossa sekunnissa, about sekunnissa, $3,558. Eli se on aika paljon rahaa tässä pelissä, että jos aloitat tämän pelin pelaamisen, niin sul saattaa ehkä mennä useita kymmeniä tunteja, en mä tiedä, useita kymmeniä tunteja, itse pääsisit tähän tasolle, missä mä oon. Mut käydään katsomassa, mitä täällä on, onks tullut mitään uutta. Hypätään, käydään tsekkaamassa, onks meillä varaa mihinkään autoa. Täällä on Lamborghini Mazzanti. Mä sanoin se oikein varmaan. Joo, Tesla Roadster omistettu. Mä olin jo sääkähtänyt, että mulla ei oo tota. Mulla on Tesla, McLaren, Ferrari, Porsche, Venom, GT, Spyderi ja Zenvo. Mielenkiintoisia autoja. Meillä nyt ei ole tällä hetkellä varaa niihin, mutta rahaa tulee. Rahaa. Okei. Tää on ehkä siis yksi auto, minkä mä haluun. Tän on, onks tää tullut varmasti nyt uusia? Tää näyttää ihan liian hyvältä. Vitsi, kun nää ois tälleen fyysisesti esillä, niin sä saisit silleen perspektiivi, minkälainen se on. Että jos sä vertaat vaikka tässä sivussa sun omaan autoon. Pistetään punaiseksi. Tykkään punaisesta. Aivan älyttömän hieno. Ai vitsi. Täällä mennään. No niin, kaverit. Täällä on tämmönen luminen teema. Joulunen teema. Voidaan käydä kohta hakea tuolta hampparipaikasta vähän lisää hamppareita. Musta tuntuu, että täällä ei ole ketään kilpailijaa, joka halusi haastaa mut tällä autolla. Joo, näyttää siltä, että mä joudun. Kato, joku tilas mun kanava. Hei, kiitos tosi paljon. Musta hei, säkin tilaa mun kanava. Jos on ilmasta, niin totta kai ehdottomasti kannattaa pistää tilaukseen, niin ei unohdu. Ja pistä kans, kun sä oot tilannut, niin ilmoituskello päälle, joka on siinä napin vieressä. Kun sä oot laittanut sen päälle, jos tulee aina ilmoitus siitä, kun tulee uusi video tai striimi tai mitä tahansa mä julkaisen YouTubeen. Ja kannattaa myös follow mua Instagramin puolella ja Snapchatin puolella. Ja myös TikTokissa. Mä oon sielläkin hyvin aktiivinen. Ensimmäinen roundi. Meillä ei ole ketään, joka olisi halunnut haastaa meidät. Oi vitsi. Oi. Te meni sitten hyvin. Hacks. Tein ninjaliikkeet niin sanotusti. Mä olin niinku Jedi. Yritin saada ton taas pystyasentoon. Mutta joo, tässä mapissa on tullut pientä muutosta. Voidaan mennä taas tonne ylös. Tsekataan, mitä siellä on. Onko tähän tullut mitään uudistusta? Ei varmaan. Oi, lahjapaketti. Lahjapaketti. Onko se pukki unohtanut lahjapaketin tänne? Ai, me saatiin 200 euroa. Nytkin kelpaisi 200 euroa ihan heti. Ai vitsi, siellä meni joku. Nopealla autolla koitetaan mennä ton perään. Katsotaan, mitä toi kaveri tekee taas. Lahjapaketti saatiin 150. Haluatko toi haastaa mut? Otas tööttää sille vähän. Wow, mikäköhän auto sillä? Se glitchaili. Mut siis tänne niinku spamnilla on tullut tämmönen hieno lasinen huone. Mä en tiedä, mitä tuota kutsutaan, mutta toi ei ollut aikaisemmin tossa. Toi on vasta tullut tohon noin. Kyllä ihan hienon näköinen. Kiva, että ne on tehnyt jotain uutta tänne, mutta jos mä oisin itse omistaja täällä, niin... Okei, toi on kans uusi. Toi... Onks toi uusi? Mun mielestä toi uusi. Niin tekis vähän isommaksi tästä mapista. Mun mielestä tää sais jatkuu, että tässä on tää liikenneympyrä, sä voisit mennä tästä tonne oikealle. Ja siellä olisi vaikka metsää, jotain metsää ja sellaisia niinku, että sä voit ajaa vaikka maastureilla, tietkö? Ois vähän semmoista pomppivampaa tietä, mutta mä en tiedä sitten tän Robloxin fysiikkoja, että miten se toimii, koska niinku te näette tän peli, että tää nyt on tällainen. Käydään katsoa, mitä tuolla ylhäällä oikealla on. Eli tässä jaksossa vähän tutustutaan tähän mappiin, hypötellään mitä uudistuksia mun mielestä tähän saisi tulla. Ja vitsi, olisi kiva kyllä laittaa viestiä sille tekijälle, että hei, teepä metsä tänne enää. Mun mielestä metsä olisi tosi kiva. Tää on tosi paljon niinku kaupunkia ja vuoristoa, mutta ei ole sellaista metsää. Et enemmänkin jotain puistomaista, niinku tossakin on ylhäällä puistoa. On tää kyllä tosi upea tää auto, pakko sanoa. Jengi kyllä tykkää valtavasti Robloxista. Se on hyvin mielenkiintoista. Se on niinku suosio vaan noussut enemmän ja enemmän. Tätä mä en ikinä alkanut pelaa lapsuudessa. Muista 2009, kun tää on tullut. Niin 2011 vai 10. Joku kaveri sanoi, että hei Skoppi, tuu pelaa mun... Tai ei, mun nimi ollut silloin Skoppi, se oli ihan Aksu, mutta... Et Aksu, hei, haluatko tulla pelaa munkaan Robloxiin? Ja mä en ikinä lähtenyt sitten Robloxiin pelaa. Mä pelasin vaan Minecraftia. Mä en tiedä katsoi sitten, pelaatteko te paljon tätä Robloxiin, mutta... Tää vaikuttaa kivalle pelille. Mä vaan mietin, että mikä tässä saa teidät aina niinku grindaamaan joitain tiettyjä tykoneja ihan niinku useita satoja tunteja. Ja sitten kun sä oot grindannut, niin mikä sun fiilis on sit sen jälkeen? Onks sulla semmonen, peace, I can
finally rest now. Eli vihdoinkin rauha, mä voin vihdoinkin olla rauhassa ja ottaa iisisti. Ei tarvi enää. Vaan tuleeko semmonen tyhjä olo, että apua, mulla on kaikki autot ja kaikki jutut ja sit sen jälkeen, että mitä mä teen? Me pelaa jotain uutta. Ja ootat innolla, että tähän tulee myös samalla jotain uutta, mutta koetaan etsiä täältä. Löytyykö täällä mitään? Koetaan mennä tänne taakse, täälläkin on autokauppa. Anteeksi, minä juon nyt vettä. Muistakaa tekin katsoa, että hei, juoda vettä riittävästi päivässä. On tosi tärkeää, on huomannut nyt, kun on juonut taas vettä mun oman painosuhteen mukaan, niin on paljon virkeämpi olo ja paljon energisempi ja jaksaa tehdä enemmän juttuja. Mä urheilenkin joka päivä silleen about minimissään yhden tunnin ja yritän tehdä enemmänkin, koska mä tykkään urheilusta, tulee hyvä fiilis ja näin. Niin vesi on oikeasti virkeyttänyt älyttömän paljon. Ei olisi tarvinnut periaatteessa kahdesta energiajuomia ottaa. BMW i8 superauto. Tää on ollut yhdessä kohtaa myös mun unelma-auto. Mä muistan, kun tuli, niin pääsin eka kertaa näkemään tätä yhdellä messuilla. Mulla on YouTubessa siitä video automessut, jos te kirjoitatte vaikka YouTubeen Scope automessuilla. Scope automessut. Mä en tiedä, onko se YouTube vielä. YouTubessa vielä se video, mutta en muista, että siinä toisiko höpöttää jonkun naisen kanssa tästä autosta, mutta se on kyllä tosi hieno. Audi R8. Joo, älkää ihmetelkö, mä oon sit siinä videossa 18-vuotias, joten mä oon aika nuori kaveri. Täällä on paljon autoja. Vitsi, mulla on nää kaikki. Siis herra jestas, mulla on nää kaikki. Tajusin nyt itekin vasta. What? Onks mulla ihan oikeesti nää kaikki? Onks mä näin paljon pelata tätä Robloxia? Ja te edelleenkin vielä haluatte, että mä pelaan tätä peliä. Otatte kyllä höpönassuja. Ferrari FF McLaren 720S. Täällä on enää niinku, onks täällä vaan niinku K2 autoa, mitä mun pitäisi vielä ostaa tässä mapissa. Ja tässä autotallissa. Autokauppakorjan. Ihan kun tää on vielä suomeksi, niin on tuttu ymmärtää, miten tätä peli pelattaisi, jos saa inkkuu. Täällä on tää toinen autokauppa. Mulla on näköjään vaan yksi auto täältä ostettu. Joo. Eli me saadaan aika pitkään ajella tässä mapissa tällä autolla. Ja mä voin myös esitellä teille mun muitakin autoja. Olette varmaan halunnut nähdä mun autoja, mitä mulla on, niin mä voin nyt esitellä teille vaikka niitä. Mennään johonkin kivaan paikkaan teille esittelen niitä. Wow, tää auto hyytyy. Mä yritän panna kaasua, niin vähän aikaa taaksepäin, niin on tää kyllä nyt vähän, tiedätkö, niin koodarille aamuja ja hommaa, että se sais kyllä oikeesti pistää näille vähän enemmän tehoa, jos mennään ylämäkiä. Mielenkiintoista. Elikkä se kiihtyy ainoastaan tämmöisellä tasaisella pinnalla. Tää on tosi mielenkiintoista. Ja tosta läpi, näin. Tuolla tässä näin. Ai että, mitä ihana auringonlasku. Tässä sitten niinku alkaa esittelette vähän niitä autoja. Elikkä lähdetään niinku halvimmasta ilmaisautosta eteenpäin. Okei, tässä näin meillä on Volkswagen. Tää on aika söpö pikkuauto. Tällaisella te aloitatte pelaamaan. Ja paljon tässä tienaa. Ja tää oli joku pari euroa. Joo, $40 sekunnissa. Se on tosi vähäsen. Eli saattaa kestää hyvin kauan, jos te haluatte paljon rahaa. Että kannattaa mahdollisimman nopeasti ostaa sitten uusi auto. Ja tässäkin meillä on jo Honda Civic. Katsotaan, täällä on meille tietenkin Mini. Ai vitsi, tää on kyllä söiden. Ei, alkaaks oikeesti täällä aurinko laskee? Älä oo tosissas. No, käydään nää nopeasti läpi. Nyt meillä on täällä näin Hyundai Accent ja Mini Cooper. Ja sit meillä on Toyota Prius. En tiedä, onks teillä joillekin katsojilla tää auto. Veikkaisin, saattaa olla. Okei, meillä on lukittuna tää Dune Buggy, jota me ei saada. Ford Mustang. Siis, mulla on jotakin kavereita, jotka rakastaa tosi paljon Mustangeja. Et ne rakastaa semmosia niinku kunnon möreisiä autoja. Ja tää on kyllä yksi sellainen älyttömän upea auto. Näen tosi usein liikenteessä. Silloin kun pistää mieleen jonkun tietyn auton tai värin, niin kyllä sä oikeesti sitä alat huomaa. Jos sä nyt vaikka pistät mieleen keltaisen auton, niin sä näet joka paikassa keltaisia autoja. Sä oot silleen, miten näitä on näin paljon yhtäkkiä? Vaan se johtuu siitä, että sä vaan niin otit sen mielen päälle ja nyt se on siellä esillä, niin nyt sä näet niitä kaikkialla. Korve, mikä tää oli? Eiku niin, mutta oliks mulla tää auto muuten tossa yhdessä toisessa pelissä, mitä mä pelasin? Siis mä tykkään tästä autosta ihan älyttömän paljon. Siis Transformers-elokuvissa tuttu Bumblebee ja onhan sit piirretty ja kaikkea muutakin, niin se auto, se Transformers käyttää tätä autoa itsenään. Meillä on nyt joku eri auto tässä näin. Mä en aio luetella kaikki näiden autojen nimiä, koska mä en osaa niitä valitettavasti lausua oikein. Ja joitakin se voi triggeröidä, joten käydään vaan tutkimassa näitä autoja. Mä en oo ihan varma, onks mä oikeesti ostanut näitä, vai mikä siinä nyt oikein on. Koska meillä on ihan älyttömän paljon nyt näitä autoja. Vitsi, kun mä haluaisin näyttää teille ihan kaikki nämä autot. Ajella niillä, testata niitä ja kertoa teille mun mielipiteen. Tää oli kans mun yksi lapsuuden, siis silloin kun mä olin ihan ala-asteella, alakoulussa, niin mä tykästyin tähän autoon tosi paljon sinisen värisenä. Ja tää vaikutti tosi hyvältä. Mä pelasin tosi paljon rallipelejä Pleikka kakkosella. Niihin aikoihin oli Pleikka kakkonen pelkästään. Niin tää oli se auto, millä mä ajoin. Kaikki ne rallit tällä autolla vedettiin. Tätä pois, pistetään se sivuun. Heräät katsomassa, täällä on Jeep Wrangler. Tääkin on tosi kiva. Tää on tosi söpö. Tässä meillä on seuraava auto. Tää on Toyota Supra. Tää Toyota Supra
Supra taisi olla mulla tossa Need for Speedissä mun toka auto. Mä tykkään nyt tosi paljon siitä. Se on aivan älyttömän hauska. Hyvä driftiauto. Tällä on paljon ajettu siinä pelissä. Monta tuntia. Mennään eteenpäin. Katsotaanko meille mitään muuta ajetta. Honda S200. Tää on söpö. Tää on tämmönen. Onks tää avoauto? Mun mielestä tää on avoauto, kun tossa pystyy toi kattoikuna vaihtaa. Tää on olla väärässä, mun näyttää siltä. Sitten meillä on BMW Z4. BMW. Ai että tää on ihana avomalli. Siis tää on aika hauska nyt nähdä itsemme, kuin isoja me ollaan. Me ei olla ostettu tätä. Alfa Romeo. Ford Focus meillä on tää se esille. Nonni. Korvette, no niin. Nyt päästiin vähän nopeampiin autoihin. Ja nyt mä voin sanoa että te saatte katsojat itse katsoa mun aikaisempia Roblox Autotallin videoita, koska mä en muista, onks mä oikeesti ostanut nää vai mitä on tapahtunut, onks nää vaan ilmestynyt mun kirjastoon. Koska tuntuu siltä, että mä en oo ostanut näitä kaikkia. I'm so confused. Mut tää auto on mulla myös siinä yhdessä pelissä, mitä mä pelaan tosi paljon tällä hetkellä. Mä tämmönen johonkin nätimpää paikka. Mä vaan toivoisin, että alkais aurinko paistaa. Ei voi muut sanoa, että tässä pelissä ei autot kyllä lopu kesken. Meillä ei ole nyt Tesla Model 3, Audi S5, Alfa Romeo C4C, Porsche, Hyaman, ai vitsi, Dodge Challenger, RT Demon. Meillä puuttuu paljon autoja. Jotkut on lukittu, että ne pitää ostaa. Nämä pitää ostaa oikealla rahalla. Selvä. Mielenkiintoista, että tässä pelissä pystyy ostamaan oikealla rahalla Tesla Model 3. Mä en tiedä, onko siinä oikeuksia tuohon, mutta mielenkiintoista. Niin kuin, että niin. Tesla Model S. Toi on mun oikeasti unelma-auto. Okei, mulla on niin monta unelma-autoa. Katso, että niitä saa olla niin paljon kuin haluaa. Ja Lotus Evora GTC. Pistetään se tähän näin. Tää sillä ajelee. Ai että tossa on ihana spoileri. No, kiihtyy ihan hyvin. Ajaa 165. Pystyykö noita muuten upgradea mun muistakseni? Pystyy. BMW M5. Joo, jos tämmöisen sais itelleen, niin kelpais kyllä ajella. Aika usein tätä näkee liikenteessä. Jos mennään tuonne bensa-asemalle, löytyykö täältä mitään? Voidaan leikkiä niinku sitä, että me oltais siellä tankilla niin sanotusti. Cybertruck. Tää oli siis, mistä mä tein yhden kokonaisen videon. Mä ostin tän auto ja jengi tykkäs ihan liikaa. Mä edelleenkin ootan, että Cybertruck tulisi todellisuuteen, että se on niinku nyt kaikkien ostettavissa oikeassa elämässä. Tää on nyt dileijattu jottakin syiden takia, joten odotan vaan, että milloin se tulee. Tässä meillä on taas seuraava auto. Noniin. Eiköhän nämä autot. Ei olla edes puolessa välissä. Mennään Audi R8. Audi R8. Tää on ollut sellainen auto, mitä monet on puhunut. Monet kaverit haluu. Ja en mä ihmettele, on tää kyllä aika upean näköinen. Todella smoothi. Valkoisena. Ai, kelpaa. Tää on ehkä hienoin auto tässä pelissä. Ei, siis jos joku eri mieltä, niin oot väärässä. Kyllä pakko sanoa, että joo. On se tää BMW i8. Näitä näkee Starissa aika usein. Siellä mun mielestä on yksi auto aina tietyssä paikassa. Mä näen aina välillä, kun menen ohi joskus, niin siellä on tällainen auto. Tää on kyllä tosi hieno. Kelpaisi kyllä itsellekin. Sitten täällä on Acura NSX. Wow. Tämähän pitää kovaa ääntä. Kelatkaa sitä katsot, jos tässä olisi vielä kunnon oikeet äänet pistetty tohon autoon. Nyt mennään Nissan GTR. Joo. Okei, tää sopis. Tää menee punaisena. Joo. Ei valkoisena. Herra jumala, tää on upea. Mä rakastan tuota punaista lainia tossa. Vielä jos toi hehkuisi, niin se olisi vielä hienompi. Jos te katsoit vielä ette tiedä, mitkä on mun lempivärit, niin se on sininen, punainen, valkoinen, musta. Siinä on niinku älyttömän upeat yhdistelmät, mitä voi yhdistää auto. Ehkä se sininen jossain tietyssä kohtaa, mutta en mä tiedä. Tää näyttää just näin tosi upealta. Täällä on Porsche 911. Pitäisikö se Porsche olla keltaisena? Ai että, tää on ihana kesäinen. Pinkin värine on kyllä. On siinä kyllä auto. Joo, keltaisena sopii. Keltaisena on paras. Ja totta kai Lamborghini. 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 Tässä on meillä Lamborghini. Onks mä aikaisemmin ajanut tälläkään? Mulla on niin paljon autoja. Tää ei kyllä petä. Tän kun näkee livenä, niin tulee aina hymy naamalle. Mennään seuraavaan autoon ja se on Bentley. Tää on semmonen automerkki, mitä mä en oo kauheasti kyllä Suomessa nähny. Ootte sitä ite nähny Bentley-autoja missään? Ja meillä ois täällä formula-auto, mut sitä me ei saada. Pistetään Ferrari alle. Jaa, Ferrari. Kyllä se, kaikki tietää, se pitää olla punaisen värinen. Mut tää ei oo se kunnon punainen. Mä joutuisin ostaa oikealla rahalla sen vähän kirkkaamaan, mut mennään tällä. Keltaisenakin tää menee. Joo. Tää ei kyllä pelleile tää auto. Ja sitten meillä seuraavana on... Totta kai. Mikä tää auton nimi oli? Ford GT. Okei. Tällä autolla mä oon ajanut jossain autopelissä. Musta tuntuu, että nämä autot vaan paranee ja paranee ja paranee. Mitä enemmän ne vaan testataan ja näitä.
Mä tykkään tästä ihan liikaa, mitä ihmettä? Mä oon nähnyt tän joissain peleissä, mun saattaa olla tää pikkuautonakin, mä oon aika varma. Näyttää tosi tutulta. Pavnaa, eeppinen auto. Tää maksaa jo millin. Oi, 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 oi. Ihan pikku rahalla, aivan siis. Ostaisit se miltä auton vai kämpän millillä? Kumpi ois? Mulla on just niinku rahaa tähän näin, jos mä oisin ostaa tän uudestaan. Siinä se on. Seuraava auto on Tesla Roadster. Ja tää ei kyllä milliä maksa oikeassa elämässä, mutta se nyt maksaa mitä maksaa. Ja tää on mielenkiintoista. Tää on siis täysin sähköauto. Ja tää pitää polttomoottorin ääntä, niin se ei kyllä nyt oikeesti pitäisi toimia tälleen. Ja tää on nyt vähän triggeröivää tälle Tesla-fanina, että pitäisikö nyt aamuja koodarille pistää tästä äänet pois. En mä tiedä, onko se sitten niin hauskaa, mutta se on tässä sähköautoissa. Ei niistä kuulu ääntä. Ehkä jotain pientä huminaa. Näyttää siltä, että meillä ei ole näitä kalleimpia autoja täällä. Mikäs on seuraava? Koenigsegg Regera. Pavnataan. Testataan ja kerrataan oma mielipide. Joo. 240. Mennään kyllä aika kovaa. Tää edestä on ok, mutta takapäin tää näyttää paljon. Siis mä en tiedä, miten ihmiset osaa oikeasti tehdä näin upeita autoja, mutta tää on yksi niistä. Siis valtavan upeita autoja. Ei, sinne se meni. Mä vois paunaa se uudestaan. Ne on vähän sinisenä. Joo. Näyttää siltä, että meillä on McLaren seuraavana. Hei, laittaa keltaiselle värille. Tää näyttää keltaisella värillä. McLaren Senna on tässä seuraava auto. Ja tää on melkein puolitoista tonttuu sekunnissa tulee massia tilille tällä autolla, kun ajelee. Joo, tää kyllä on todella nopea auto, älyttömän sporttinen ja voittaa varmaan joka reississä. Ei kannata tulla mukaan reissaa tässä pelissä. Ja meillä viimeisenä autona on Devil 16. Legendaarinen. Tää maksoi siis oikeeta pelirahaa. Mä halusin kuvaa teille huikeen videon, odotitte sellaista. Niin me sitten tehtiin ja hommattiin silloin tää. Siitäkin on ihan video YouTubessa löytyy. Sinne jäi jälkeen toi kaveri. Vähän voitaisiin jarruttaa, antaa vähän armoa, joo. Saatko mut kiinni? Kato, tuleeko Tesla? Ai, kumpi menee ohi? Ei sillä ollut mitään chanssia. Meillä on nyt rahaakin kertynyt älyttömän paljon. Tsekataan vielä, aiotaanko me ostaa tässä jaksossa vai ensi jaksossa jotain uutta. Kommentoikaa alas, mikä auto meidän pitäisi ostaa seuraavaksi. Ja jaa tää video ehdottomasti sun kaverille. Mulla ei oikeastaan oo tässä mitään muuta lisättävää. Kiitos teille hei kaikille, että katsoit tämän videon. Jos tykkäsit, ehdottomasti tilaa mun kanava ja jätä tykkäys tälle videolle. Ja jaa tää video vaikka sun hyvälle kaverille, joka tykkää pelata tätä peliä tai muuten on pelien rakas ystävä, joten käykää ehdottomasti testaamassa tätä peliä. Tämän pelin nimi oli, mikä se olikaan? Näytti olevan Vehicle Tycoon. Vehicle Tycoon, suomalainen. Käykää ehdottomasti testaamassa. On kyllä tosi hauska. Ei mun muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Tilaa kanava ja jättää se like. Yes.